Kevät on saapunut. Kukat kukkii. Linnut laulaa. Luonto herää eloon. Fiilis on mitä mahtavin. Tuntuu siltä, että mikään ei voisi pilata tätä päivää. Ai niin. Alitajunta oli varmaan jo ehtinyt blokata ne kaikkein ikävimmät muistot tämän kypärän rakentamisesta. Ironman kypärä on nimittäin viettänyt koko talven parvekkeella kylmässä, mikä ei tehnyt sille kovin hyvää. Säilytyksestä johtuen, tai siitä huolimatta, ainakin isot punaiset osat oli vääntynyt mutkalle. Olin kuitenkin katsonut, että sellainen 50-asteinen vesi pehmentää hartsia sen verran, että osia pystyy muotoilemaan uudestaan. Kun sain osat suoriksi, kiinnitin kuoriosat ruuveilla ja muttareilla, että ne pysys varmasti kiinni. Aluksi mietin, että näyttääkö ruuvit rumilta tuossa kypärässä, mutta ne sopikin kypärän ulkoasuun yllättävän hyvin. Sitten päästiinkin sähköjen pariin. Arduinon juotoksissa ei ollut minkäänlaisia vedonpoistoja, joten johtoja oli irronnut ja ne, mitkä oli vielä kiinni, oli nekin katkeamassa. Kuvasin tätä rakentamista tuntikausia, mutta suuri osa materiaalista ei ole kovin mielenkiintoista, joten mennään nämä vaiheet läpi pikakelauksella. Olisi varmasti ollut järkevää tehdä kaikki sähköliitännät kunnon liittimillä alusta asti. Niin ei tarvitsisi tehdä moneen kertaan. On oikeastaan ihme, että sähköt on aiemmin
toiminut ollenkaan näillä kytkennöillä. Galaxies embrace us in cosmic trance, guiding our journey with every chance. We're pushing the engines to their limits. We're maxing the antimatter flow. There's no time to visit planets. We thrust and flow, 'cause we're flying at the speed of light, warping through wormholes, bending time's delight. The stars are shining brightly across the dark. With every leap we leave another mark. They carve the maps in fading skies, chasing whispers where the horizon. Kun sähköt oli saatu korjattua, purin suurimman osan liikkuvista osista ja aloin koota niitä takas vähän tukevammin. Kokeilin laittaa ruuvin reikiin hartsia ja kovettaa sitä UV-lampulla, mutta se ei osoittautunut kovin hyväksi keinoksi. UV-valo ei läpäise materiaalia tarpeeksi syvälle, eikä hartsi kovettunut kunnolla. Ehkä jos UV-valoa käyttäisi huomattavasti kauemmin, se voisi kovettaa hartsin. Mutta mun kärsivällisyys ei riittänyt ihan niin pitkälle. Footprints left in sands unknown, from frozen peaks to jungles thrown. They carried stories carved in bone of lands where seeds of wonder are sown. Through storms they would steer their legacy clear. They sailed beyond the edge of fear, where the world was flat, or so they'd hear. Brave hearts with sails unfurled, ancient explorers of the world. Sähköjen kanssa työskennellessä johtoja katkeili tietenkin koko ajan lisää, joten niitä piti olla jatkuvasti korjaamassa. Kiinnitin johdot tässä vaiheessa kuumaliimalla Arduinoon, että siinä olisi jonkinlainen vedonpoisto edessä. They sailed beyond the edge of fear, where the world was flat, or so they'd hear. Brave hearts with sails unfurled, ancient explorers of the world. Myös osa hopeisen värisistä osista oli vääntynyt, joten käytin taas lämmintä vettä niiden oikaisemiseen.
Jatkoin kasaamista ja tällä kertaa varmistin ruuvit liimalla. Se on ollut tämän kypärän suurin ongelma. Ruuvit löystyy jatkuvasti ja sitten osat liikkuu miten sattuu, eikä istu paikoilleen. Tämä vaihe ei hirveästi eroa siitä ekasta videosta, joten kelataan taas vähän eteenpäin. Koitin tarkistaa osien sopivuutta työntömitallakin, mutta se näytti jotain klingonin kieltä, joten piti katsoa ihan vaan silmämääräisesti. Käytin taas lämmintä vettä osien suoristamiseen. Sitten seurasi se kaikkein hankalin ja ikävin vaihe. Nämä tietyt osat on vieneet ylivoimaisesti eniten aikaa ja hermoja. Ne ei vaan tuntunut asettuvan paikalleen kunnolla. Olen kokeillut melkein kaikkea ja just kun luulen, että nyt se on kohdallaan, joku kohta vääntyy taas vinksalleen. Tulostin myös nuo ongelmaosat uudelleen, koska ajattelin muokata niistä jotenkin paremmat. Mutta päätin kuitenkin lopulta jatkaa niillä vanhoilla osilla. Olkoon mikä on. Jos mä en olisi mykistänyt ääniä tässä vaiheessa, olisitte oppinut paljon uusia kirosanoja. Mielenterveys oli todellakin äärirajoillaan tämän vaiheen kanssa. Enkä tosiaankaan tiedä, onko vika osissa vai itsessä. Sonic the Hedgehog racing like the wind. Speed is my power, nothing makes me bend. Tails glides with his tail. Kun sain tämän vaiheen vihdoin valmiiksi, oli aika lopettaa päivä siihen. The crest, Sonic and Shadow, the race will never end. Bold and fierce, their battles never bend. Chaos Emerald shine in the night. Seuraavana päivänä pääsi tekemään jotain uutta. Vuorossa oli LED-silmät. Leikkasin joustavat LED-levyt oikeaan muotoon, kiinnitin ne kehyksiin ja ruuvasin paikoilleen. Ultimate life form, fearless in the night. Amy rose with hammer, heart burning bright. Kaikkien ennakko-odotusten vastaisesti tässä ei ollut juurikaan ongelmia. The race will never end. Bold and fierce, their battles never bend. Chaos Emerald shine in the night. With each leap we blaze through the dark. Enää oli jäljellä viimeistely. Kypärä alkoi näyttää melkoiselta linnunpesältä tässä vaiheessa, mutta pikkuhiljaa se siitä siistiytyi. Under the starlight, all the friends unite.
Silver brings the future. Bending times expands. Blaze burns with flames. This cat won't back down. Sonic's crew united. We'll take the crown. Sonic and Shadow, the race will never end. Bold and fierce, their battles never bend. Chaos emeralds shine in the night. With each leap we blaze through the dark. Green Hills own, gentle breeze blow. Sonic and his friends, adventures never slow. Jos pidät videosta, laita kanava tilaukseen ja kommentoi alle mitä pidät. Silver shell, red rage, a suit that shines. Glowing heart, it beats through the wires, through the lines. Helmet lifts, the world is watching. Hold your breath, man of steel, but he's dancing with death. Iron Man with a glowing plan. Helmet opens, he's a lightning brand. Silver, he's a thunderous thread. Iron Man never breaks, never bends. Circuits hum, a fire in his chest. Tällä erää kytkin ja USB-johto jää kypärän ulkopuolelle, kunnes löydän kypärään sopivan pienemmän varavirtalähteen. Sky is burning, he's the comet's trail. He's the hammer, the storm, the gale. Falling fast and rising higher. Fuel for the fight, his veins on fire. Metal wings, they cut the night. Iron Man, he's the battle's light. Lopuksi piti enää yhdistää takakuori ja kasvoosa toisiinsa. Liitin puolikkaat taas ruuveilla ja muttereilla, että ne varmasti pysyy kiinni. Ja sitten käsissä oli valmis kypärä. Vai oliko? Eli tässä on tilanne nyt. Kypärä on koossa ja toimii. Mikä sitten on vielä kesken? No, ensinnäkin virtapankki on liian iso. Se ei sovi kypärän sisään. Toisekseen kypärän avausnappi on ulkopuolella, samoin kuin muutamat johdot on vielä siistimättä sisältä. Kolmanneksi
kaikki osat eivät vieläkään istu niin kuin niiden pitäisi. Tähän on idea, mutta se on seuraavan videon asia. Eli kypärä on jollakin tavalla koossa ja toimii, mutta muutama pieni asia on vielä kesken. Nähdään ensi videon parissa. Moi.